tu. Paiva, paiva. Perga de cu. Acá venía de tomar los dos de los a. Tenemos de otro día. Siga, siga, yo te mixaste. Güey, ¿de tuya en qué edad? Güey, ¿de tuya en qué edad? Cuando no me dolor, mucho, no me. Claro. Mä näytän, missä mä asun siellä. Kyllä mä maksas oikein. Thank you.
Ei jaksa katsoa sun naamaa.
Tämä on mun kämpöntä. Eikö se ole hieno näkymä? Tässä on helvetin matka. Paljon. Jos tehdään niin, että kaikki tuli sisälle, niin mä en sitten katso niille paikalle. Kannat sinne sisälle paneen kaikkeen. Me vittuu.